säilytti ne puolen puoliaksi ja nyt te putitatte niin, että vedenpallo silmissä. Prinsessa asuu. En ole kuullutkaan, onko hän vielä täällä meidän metsässä. Voisiko hän neuvoa meitä?
tiedä juuri ennen isäinen avulla. No johan on nyt markkina, että isä ei ole kyllä eikä syökkäällä. Onko pakko jo sen avulla? Tässä nämä on meidänkin lajit. Olemme kovasti harjoitelleet, mutta johon minuutti on harjoitellut.
Sanoin, poltat silmiäni.
Thank you.
Laskisitko pisteet yhteen? Hyvä yleisö, pisteet on laskettu ja on ollut tiukkaa kilpaa. Tämä kisa päättyy tasapeliin!